de actuar, nena, valería por ti. Aamu alkaa aamupalalla. Se on noin liukuen 8-9 aikaa suurin osa asukkaista heräilee ja syö aamupalan. Sen jälkeen osa haluaa mennä vielä vähän pötkötteleen tai lukee lehteä. Ja sitten ulkoilua on monilla sitten siihen aamupalan jälkeen. Huomenta, hei! Täällä olisi aamupalaa ja kahvetta tarjolla. Meillä on hyvin joustava keittiö, mikä tuo sit sitä kodinomaisuutta, että ei mennä niin tarkasta sen kellon mukaan. Kaikki lähtee asukaslähtöisesti. Kohta on hyvää keliä, vaikka sitten mennä pihalle tekee vihtoja. Et saa vielä aamukahvilla käydä. Kaksi kertaa. Kotisana sisältää just nämä turvallisuuden tunteen, lämmin henki. Et kotona voi olla niinku kotona. Kotona saa olla niinku itse haluaa. No niin, lähdetään Heikki katsoa niitä vihta-aineita. Et sitten hauku mua lytty, jos on väärät koivut. Ei hauku. Hyvä. Saa valittaakin. Ja valituksia otetaan vastaan. Aika touhu. Heikki on se meidän semmonen positiivinen ihminen, joka sitten aina monen hoitajan saa hyvälle päälle heti aamutuimaa, kun hän toivottelee jo tuossa rappusella tervetulleeksi ja huomenet, kun on aamutupakalla. Heikki tulee kaikkien kanssa toimeen, on aina semmoinen pilke silmäkulmassa. Kuin usein sä käyt täällä saunassa? Kerran viikossa saunat. Saa vaikuttaa asioihin, eli näihin, että milloinka olisi se saunapäivä. Saa kertoa mieliruokia ja emännät sitten toteuttaa niitä mahdollisuuksien mukaan. Nyt mitä on asukaspalavereissa ja asukaspalautteissa ollut, niin toi oma keittiö on se numero yksi. Et se on varmaan se meidän sydän. Paljon onnea toimi, paljon onnea vaan. Turvallisuutta lisää meillä täällä, että meillä on aina kaksi yöhoitajaa. Kyllä minä olen hirveän tyytyväinen. Jotakin jos sattuu ja tulee, niin aina on apu lähellä sitten. Niin. Myös kehutaan sitä, että saa valvoa myöhään. Ei tarvitse tiettynä kellon aikana mennä nukkumaan. Ja saa nukkua myöhään. Ja on semmoinen vapaus olla eläkkeellä. Suutari on mennyt koko päiväksi kylälleneulomaahan. Validia-palveluthan on osa Hämeenlinnan monituottajaista rakennetta. Ja siinä mielessä se on tärkeä lisä meille, että meillä on useita tuottajia. Ja mun mielestäni Validia on siinä maisemassa niin kuin hyvä sen takia, että Validialla on kuitenkin tämmöinen järjestölähtökohta. Ja se näkyy myöskin toiminnan arvoissa ja se ei ole ehkä niin kaupallista kuin meidän ehkä kaikkein kaupallisimmat tuotteet. Eiköhän me Heikki lähetä tonne sisälle jo. Saatiin vihdakin tehtyä ja... Ota sen. Mä voin ottaa vihdat, niin ota sä Mersus ja...